Käytiin taas vähän kalas nuotalla syksyllä. Eli hoitokalastuksia jälleen. Tuli vähän yllättäen, ei ollut tarkoitus kuvata, mutta kun perästä jo näki, että tässä on niin paljon kalaa, että pakko tätä nyt vähän on kuvata. Saalishan oli pientä särkeä, vähän oli pientä lahnaa mukana, muutamia kiiskiä, muutamia pieniä ahvenia. Haukia oli ihan hyvän kokoisia ja melko paljon, mutta ne vapautettiin. Mutta kyllä tässä oli ihan niin kuin oikeasti työkseen haavittavaa. Ja ensimmäinen veneellinen saatiin haavittua. Tää vene ei ole nyt aivan ääriä myöten täynnä, koska kala oli pientä ja märkää, liian liikkuvaa ja pitkä ajomatka, joten ei raaskinut ottaa aivan täpötäyttä. Ja kuten näkyy, niin ei nää olisi yhteen veneeseen mahtunut mitenkään. Eli oli aivan sama lähteä jo viemään tätä aavistuksen vajaata veneellistä, koska ei ne mahdu seuraavaankaan. Eli tässä vien toista veneellistä, yhä samanlaista pikkukalaa, ei se siitä muutu. Haukia aina joku, jotka vapautetaan. Mutta nyt onneksi näki, että kyllä ne kolmanteen veneelliseen mahtuu. Ja olisihan hyvä muistaa, että me yleensä vedetään 2 nuottaa pajaa päivässä. Niin kuin tuonnakin päivänä. Ja silloin aamupäivällä tuli lähes yhtä paljon kalaa kuin tuossa iltapäivällä. Mutta eihän tästä tule vielä sitä alun clickbait-määrää, joten me kalastettiin toisena päivänä vähän lisää. Ja silloin me saatiin yhdessä apajassa oikeastikin paljon kalaa. Aamulla nykästiin pikkuapajasta 1,5 veneellistä ja iltapäivällä sitten vähän enemmän. Ensimmäistä venettä piti lähteä viemään. Jälleen särkeä, lahnaa, pientä kallaa, jokunen hauki. Ja vaikka toi nuotan perä näytti siltä, ettei siellä kovin paljon oiskaan kalaa, niin ne on vaan painunut tonne pohjalle, koska tässä vie jo toista veneellistä. Tona päivänä tuuli, niin ei viittinyt myöskään viedä aivan täysiä kuormia, mutta piti vie kuitenkin 3. veneellistä. Ja eihän ne tietenkään tähän ollut mahtunut, eli kyllä siellä perässä vielä kalaa riitti. Ainakin siihen 4. veneelliseen. Ja vähän sen haavinnan jälkeen päästiin viemään sitä 4. veneellistä. Tässä kohtaa alkoi mietittää, että mihin nämä kaikki mahtuu ja menee. Nämä siis meni kyllä kaikki hyötykäyttöön rehuksi. Mutta kyllä ne siihen 5. veneelliseen sitten lopulta mahtuu. Mutta eihän nämä kalat siis tietenkään näihin pyttyihin mahtunut, vaan tarvittiin vajaa 3 kuution traktorikärry ja 1 traktorin kauhalienkin vielä. Ja nämähän on tosiaan vaan tämän jälkimmäisen päivän kalaa, että ne ensimmäisen päivän kalat on jo viety.